ever heard. Jatkakaamme uudesta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät noudata lehtiä niin. Tervetuloa. Jatkakaamme. Ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät noudata lehtiä niin. Jatkakaamme. Ruuasta. Tervetulleita. Ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin. Tervetuloa. Thing I've ever heard. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin. Tervetuloa. Jatkakaamme. Ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin. Tervetuloa. Jatkakaamme. Ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin. Tervetulleita. I've ever heard. Ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat luovuta lehtiä niin helposti. Jatkakaa. Ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin. Tervetulleita. Jatkakaamme. Ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin. Jatkakaamme. Ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin.
Tervetulleita. You don't mean that. You worked it. What I did in your picture. Jatkakaa. Look at it. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät onttosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin tervetulleista. Jatkakaa. Thing I've ever heard. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät onttosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin tervetulleista. Jatkakaa. Ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät onttosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin tervetulleita. You don't mean that. You worked it. What I did in your picture. Jatkakaamme. Look at Ruuasta. it. Halli-doodly. Ehkäpä Halli-doodly. mielenkiintoisinta Halli-doodly. tekniikkaa käyttävät onttosarvet. He mylvivät hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin tervetulleita. That is the Jatkakaa. stupidest thing I've ever heard. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa Listen to me, käyttävät all of you. We are onttosarvet. staying. You don't He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivt luovuta lehtiä niin tervetulleita. Jatkakaamme. Ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät onttosarvet. He mylvivät niin